lähtee haastamaan ja erinomainen haasto Korinalle ja vasemmalla Felton polki ilmassa ja se menee keskelle. 7 on niiden joukkueiden välillä eroa. Davis onnistuu. Carolina hänen kasvattajan merkittynä. Omar Rameo avaa tämän, kun Felton kentällä on. Felton lähtee haastamaan itse ja tuo vasen käsi on kyllä aivan vapaana, pääsee vitonen heittämään ja Coleman ottaa kova kiinni, kun nytten pääsee sitten paikoille ja donkki sisään. Ottelu on kuitenkin vielä pitkälti edessä. 13 pistettä joukkoiden välillä eroa, kun Sulonen sitten kaventaa. Ja katsotaan, onko Felton sitten sateentekijä. Ainakin nyt ottaa joukkueen reppuselkää tässä ensimmäisessä hyökkäyksessä. Omaralle Korinalle. Omara on näissä vahva. Vierailijat siirtyvät 82 pisteeseen, kun Felton tekee töitä. Jos pisteitä Nokia halusi takamieheltänsä, niin pisteitä myös he ovat saaneet, kun Aapeli Alanen sitten ottelemään. Ja Davis menee vauhdilla toiseen suuntaan, antaa Feltonille kolkki ilmaan ja se menee keskelle. Vasti ja heittoja ei oteta irti ja näin pääsemme Edwards, joka tuolla korilla viimeisteli itselleensä tuon tuplatuplan tällä illalla. Tuplatuplat hänellekin. Mutta 7 sekuntia vielä jäljellä. Felton ajaa korille. Onnistuu vielä viimeistelemään. Ja tästäkö sitten 30.